Vittu mä katsoin muualla. Mä puolella se on. Oikealla. Noniin. No niin, ootteko te valmiita? Joo. Yes, man. I'm ready. Slay Queen. Homer let the bards out. Homer let the bards out. He opened up the door. He opened up the door. They started running. They started running. Homer let the bards out, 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 out. He said he had Last, control. last. He said he had control. He did not have control. He did not have control. Oho! Homer let the bards out. And then never coming back. Homer let the bards out. Now they're all up. Mitä vittua? Oho! Okei. Mitä mä tein tossa? Katsotaan Dessu. Tossa Vili, toinen savu. Miksi toi smoke palaa? Mitä vittua? Pää, olkapää, peppu, polvet, varpaat, polvet, varpaat. Pää, olkapää, peppu, polvet, varpaat. Mä ammun sua päähän, jos et sä lopeta. Silmät, korvat ja vatsa taputaan. Mä ammun sua päähän, jos et sä lopeta. Pää, olkapää, peppu, polvet, varpaat. Silmät, korvat ja vatsa taputaan. Shortissa No mitä yksi. vittua tässä nyt? Joo, tää oli ihan helvetin Short ja hienoa. pitti. Tän tarvii tää Oli helvetin smokea. Pitti. On näin vaan. Ei noin. Kato Vilistä midiä vaan koko ajan. Nyt on kyllä savuja saatana. Holdatte Jos vaan tosta- näitä, niin hyvä tulee. Jos se tosta tulee läpi, niin mä... Tulehan se! Voi vittu, se tappaa mut! Se vaan kattoo sun koko selaushistorian. Meni hiljaiseksi. Eikö mä keskittynyt Pokemoniin? Se on ihan sama, jos millä näkee mun selaushistoria. Siellä ei oo kuin hentaita ja lapsipornoa. Vittu mä olen... Kebab. Mitä? Tupladinkkaa. Minne noin mun... Juokää spray, Vili. Vittu, tule tänne nyt sieltä saatana. Jahtaa. No jahtaa. Kobe. Se joskus kuolee ja Kobe. uskon siihen. Ei oo Kobe. Kobe. Tuo. Ve pommi! Se 94! Alkaa peppu, polvet, varpaat. Kai sä tiedät, että mulla on klippimasiina. Varpaat. Silmät, korvat ja vatsa taputaan. Tuetta mä aistun. Mä en kyllä mene midi-piikkaamaan vaikka kaapinnolla. Sano heti, jos sinne pitää tulla. Tää on pommi. Pommi. Mut toi on nyt smoketettu, niin... V-pommi. Ei viennytkään. Älä mene yksi. Tässä! Mä otan mun eissi. Tuo. Tosi. That's fun. Se oli deathmatch, ne pystytä sieltä. Joo. Oli hyvin ikävä tunne ollut. No voi. Voi. Oho, hyvä. Hyvä. Mulla on 2 luotia, onks asetta? Te pelaatte hyvin kännissä. Varmaan siellä on niitä eroilla. Juu. Kun mä löytäisin. Tää vikalipas. Tavassa. Nice. Niin. On vitu hyviä kännissä. Joo. Banana.com. Se vittu lenssi se asu. Ai.
Täällä olisi niinku A. Täällä oli A. Nyt meillä ei oo A. Oh no. Täällä olisi niinku B. Hyi vittu. Onneksi kukaan ei nähnyt. Olkapää peppu, polvet, varpaat. Olkapää peppu, polvet, varpaat. 6-7. Polvet, varpaat. Silmät, korvat ja vatsat aputa. Mä saan bännit, jos mä satutan sua vielä roundin alussa. Älä juokse siihen! Olkapää peppu, polvet, varpaat. Olkapää peppu, polvet, varpaat. Mut ei siihen yhden damage. Silmät, korvat ja vatsat aputa. Olkapää peppu, Ui vittu, se pelasti mun hengen just. Juu. Okei. Sä tapatit tosta. Oh! Tää vittu tämmönen padaistapa. On. Se on ikävää. Savutan shortin. Heitän flashyn. Apua! Menen longille. Oh my god. Vittu mitä tapahtuu? Enpä tiedä. Aja flasa sittensä. Oliko se joko? Pommi on meillä. Ei. No, Joo. yes. Leevi pois sieltä. Oisin minä vittu! Thanks. Kiitos kun väistit. Varpaat. Polvet, varpaat. Kai sä tiedätte, mitä mun seuraava video tulee olemaan. Olkapää. Sä saat nyt bännit. Polvet, varpaat. No mitä vittua? Korvat ja vatsat aputa. Olkapää peppu, polvet, varpaat. Olkapää peppu, polvet, varpaat. Olkapää peppu, polvet, varpaat. CT huora ja vatsat aputa. Olkapää peppu, polvet, varpaat. Some of that mama just killed a man. Jos niinku ruveta oikeesti niinku yrittää. Fokus. Siis... Mut sydän tykyttää ihan täpöö. Ai Yksi CT. vittu. No. Ai. Oh! Joo, se on kuollut. Kopi. Oh! 1-9. My god. Mitä? Ei. Iinolonta. Ei oo enää. Why? Saluklippa. Vittu et klippaa mitään kun... Iino vai ammu sit läpi. Oh, ei! Behind, look at the back. Niinku...
Ei niillä yksi. Ei oo enää. Noin. Oh no, Vegas! Ei! Ei! Mitä mä teen? Nice. Kato. Midi on täysin niillä. Ei, niissä on. Sä menet... Voi vittu. Mä en tiedä katoks sä eteenpäin, mä en ehkä anna. PC. Halo? Hyvä. Vittu saatte. Hyvä. Sikäri Näytä kaikille sun joten. kokkan pol torturee. Kyllä, kattokaa. Hyvä. Älä vittu kuole! Tulkaa nyt, häh? Wow. Oh. Onko kittiä? Ei oo kittiä, Ei oo. näkyy! Olkapää, peppu, polvet, varpaat, pää, olkapää, peppu, polvet, varpaat, varpaat, silmät, korvat ja vatsa taputa. Pää, olkapää, peppu, polvet, varpaat. Boosti ehkä. Maybe. Mitä? Vakaudus! Mitä vittu Mitä? mä tein? Blue, wake up, blue. Meillä ei ketään BBTV. Nice. Het. Lol. Mitä helvettiä? Pentti. Mitä helvettiä? Se sen tapahtuu. Pikkuovi. Ai! Jumalauta. Mitä? Oho. Nice. Yes, queen! I like the cocksucking. I'm against gaming. Don't chat on clip. No niin. Chatti on klipannut sulta aika monta autoilausta tänään. Homophobic. Ei, mut cancelataan. Vittuuko sä et pussaile siihen mukaan, saatana? Vittu. Oi vittu, ne saattaa puskea. Mitä vittu? Se ei oo mun Mä vika, että siinä on raiskaan musta nää mies ees. Oho. Tobi. Vittu. Ei mä ollut koodi. One is long, one is library. No. Throw banana. Banana. Banana? Mä just tulin sieltä, mä pelottaa niin paljon, että mä menen saitille piiloon. Ei mitä? Okay. Olkapää, peppu, varpaat. Pää, olkapää, peppu, varpaat. Silmät, korvat ja vatsa taputaa. Pää, olkapää, peppu, varpaat.